Oletko tottunut kuntosalikävijä, mutta välillä lomareissujen tai muiden menojen vuoksi se kuntosalikäynti jää siitä viikosta väliin ja haluaisit tehdä kotona tehokkaan lihaskuntoharjoituksen? Jos tämä on tilanteesi, niin tämä kuntosalin korvike kotijumppa on juuri sinua varten. Tähän yli 70-vuotiaille suunnittelemaani lihaskuntoharjoitukseen olen valinnut kuormitustasoltaan hieman raskaampia liikkeitä, joten jos olet vasta aloittamassa harjoittelua, niin huomioi sitten liikevalinnoissa se, että ne kaikki ei välttämättä sovi sinulle. Mutta voit kokeilla liikkeitä ja sitten tarvittaessa keventää tai pitää taukoa. Tehdään ensin lyhyt alkuverryttely, sitten seisten tehtävät liikkeet ja harjoituksen loppupuolella siirrytään sinne matolle. Tänään emme käytä siis mitään lisävastusta päivän liikkeessä, joten tämä sopii tehtäväksi vaikka siellä mökkireissullakin. Mutta tarvitset mukaan selkänojallisen tuolin sekä, jos löytyy se jumppamatto, niin siihen pehmittämään hieman niitä lattialla tehtäviä liikkeitä. Se on hyvä valinta. Tai sitten otat jotain peittoa tai pyyhettä sinne vähän lisäpehmukkeeksi. Mutta aloitetaan sitten alkuverryttelyn kanssa. Ota hyvä ryhdikäs asento. Startataan sieltä pienen marssin kanssa. Tässä alkulämmittelyssä taas vähän koko kroppaa lämmitellään ja koitetaan saada kaikkiin niveliin hyvin liikettä. Päiväliikkeessä taas huomioi sitä omaa kuntoa. Jos siellä on jotain nivelkipuja esimerkiksi, niin huomioi se sitten liikkeitä tehdessä. Mitkä liikkeet ei tietenkään saisi lisätä sitä kipua siinä tehdessä. Tietenkin tavoitteena olisi, että kun lihaskuntoharjoitusta tehdään, niin se semmoinen pieni lihasten väsyminen ja sen sortin tuntuma on sitten ihan tavallista siinä harjoitellessa. Hyvä, pysäytä jalat, tuo kädet sinne lantiolle ja ota askel sivulle ja takaisin. Lihaskuntoharjoittelua olisi tärkeää tehdä pari kertaa viikossa, niin huomioiden aina, että tulee ne muutamat lepopäivät sinne väliin, jotta ne lihakset ehtii palautua sen harjoituksen jälkeen. Hyvä, pysäytä liike paikalleen ja sitten kosketus vuorotellen sinne taaksepäin. Nosta käsiä vuorotellen sinne eteen. Aina liikkeiden valinnassa ja vastuksen valinnassa on tärkeää se, että ne olisi riittävän raskaita ne liikkeet. Tänään tässä, kun me tehdään ilman mitään lisävastuksia, käytetään sitä omaa kehon painoa siinä harjoituksessa mukana, niin me lisätään päiväharjoitukseen sitä tehoa sitten sillä toistomäärällä. Eli tänään tehdään toistoja siellä lähempänä 15 per liike. Hyvä, ja sitten palattaa sinne marssiin. Tehdessä noita enemmän toistoja, niin siitä harjoituksen kuormittavuus sitten kasvaa sitä myöten. Voimaominaisuuksilta ehkä enempi sitä kestävyysvoimaa sitten harjoitellaan. Hyvä, pysäytä jalat taas hetkeksi aikaa paikalleen ja kosketa sieltä vuorotellen päkiällä eteenpäin. Sitten saman puolen käsi nousee sinne ylöspäin. Koita löytää rytmi sieltä, käsi nousee ylös kohti kattoa, jalka koskettaa. Hyvä, vielä muutamat nostot sieltä. Noin, pysäytetään jalat sitten paikalleen. Mä näytän vähän sivuttaissuunnasta, päästä polvia koukkuun, tuo kädet sinne jalkojen päälle ja sieltä liuutat käsiä polvien ohi hieman ja sieltä ojennus ylös. Lantio menee sinne taaksepäin, tunne pieni venytys takareisissä ja sieltä ojennus ylös, selkä, lantio ojentuu. Sitten seuraavalla kerralla, kun mennään sinne alas, pysähdy sinne, päästä kädet roikkumaan sinne vähän irti jaloista ja sieltä vetoliike, soutuliike. Rutistat lapauita lähemmäs toisiaan, rutistus ja takaisin alas. Vielä kerran. Hyvä. Ja sitten ojennat selän suoraksi ja sieltä taas kevyttä marssia siinä paikallaan. Pyöräytät hartioita taaksepäin. Ennen lihaskuntoharjoitusta on aina hyvä tehdä semmoinen riittävän pitkä sopiva alkulämmittely, missä saadaan veri kiertämään ja sinne kaikkiin harjoitettaviin lihaksiin sitä pientä liikettä, että ei ihan kylmiltään lähdetä tekemään harjoituksia. Hyvä. Sitten pysäytetään taas paikalle. Nyt voit ottaa tuolin reunasta tukea, jos tarvitset. Ja sieltä noustaan varpaille ylös ja takaisin alas. Ylös ja alas. Ylös ja alas. Hyvä. Muutamat varpaille nousut sieltä vielä. Saadaan pohkeelihakset töihin. Hyvä.
Ja sitten pysäytetään paino sinne tukevasti kummallekin jalalle, kädet roikkumaan sivulle ja sieltä kurotusta sivuttaissuunnassa, selän sivutaivutus, pysähdys paikalleen, nostetaan polvea ylös ja kädellä painat kevyesti polvea vasten. Nyt me tarvitaan vähän sitä tasapainoa tässä kanssa, mutta koitetaan hakea sinne vatsalihaksiin jännitystä. Eli polvi koittaa pysyä ylhäällä, kädellä painat kevyesti sitä polvea vasten. Vielä kerran kummallekin puolelle. Ja toinen puoli. Noin. Ravisuttele vähän jalkoja, taputellaan sieltä jalkoja pyörittelet. Voit vähän kuulostella, että miltä se kroppa tuntuu. Kaipaako vielä jotkut nivelet siellä lisää liikettä, lisää lämmittelyä vai onko se ihan sopiva hetki siirtyä sitten päivälihaskuntoharjoitusten pariin. Nyt voit hörppästä vähän sen vettä tässä välissä ja sitten aloitetaan ensimmäisestä lihaskuntoliikkeestä. Ensimmäisenä liikkeenä meillä on vuorossa tuolikyykky, eli tullaan siihen tuolin etureunalle. Jalat on lantiolevyisessä haara-asennossa ja sieltä istuudutaan tuolille ja siinä kohtaa kun tunnet sen tuolin siellä takareisien alla, nouset ylös. Tehdään muutama liike lämmittelyksi, tarkistetaan tekniikkaa. Polvet pysyy siellä samassa linjassa varpaiden kanssa ja sieltä takaisin ylös. Nyt me pyritään vähän jarruttamaan sitä alaspäin menoa ja sitten hitusen verran nopeammin ehkä tullaan sieltä ylös. Mutta se hallinta, varsinkin siinä alasmenossa ja sieltä sitten se nousu. Jos liike on tuttu, voit tehdä saman, tulla vähän kauemmas siitä tuolista ja tehdä sen kyykistymisen ilman sitä tuolia siellä, vähän riippuen nilkkojen ja polvien liikkuvuudesta ja jalkojen lihasvoimasta. Pyri pitämään selkä kuitenkin suorana. Kädet voi olla siinä rinnan edessä ja pidä katse siellä edessä tai vähän yläviistossa, ettei mennä kumaraan tällä tavalla, vaan asento pysyy hyvänä ryhdikkäänä. Näin. Tehdään tänään siis jokaista liikettä 2 sarjaa, niin näytän ensimmäisen liikkeen nyt tässä tuolin kanssa. Ja sitten startataan. Kyykistys ja ylös. Tavoitteena on meillä nyt tehdä se 15 toistoa. Jos huomaat, että siinä alkaa jo ennen sitä jalat väsymään tai sinne polviin vaikka tulee kipua, niin pysäytä sitten se sarja siihen kohtaan. Mutta haetaan se 15 toistoa suunnilleen. Se, miten minä saan tässä puhumisen seasta laskettua näitä. Toivottavasti pysytään suunnilleen siellä oikeassa toistomäärissä. Hyvä. Vielä jatketaan. Ja ylös. Aina sinne sarjan loppuun kohden. Koitat vähän sitä tahtia pitää maltillisena, kuitenkin muistetaan se jarruttava lihastyö. Ja sitten sieltä ylös. Alas ja ylös. Tehdään vielä kerran. Alas ja ylös. Hyvä. Pieni tauko. Ravisuta jalkoja. Voit siinä vähän taputella reisistä. Hengitellään siinä hetken aikaa. Syvät sisäänhengitykset ja puhallukset ulos välissä auttaa aina vähän tasoittamaan sitä hengitystä silloin, kun me harjoitellaan näitä isompia lihasryhmiä, niin se on ihan tavallista, että siinä saattaa alkaa vähän puuskuttamaan myös liikkeitä tehdessä. Tänään meillä on tarkoituksena tehdä liikkeitä todellakin aina 2 sarjaa. Nyt me tehdään saman tien tähän tämä toinen sarja pienen tauon jälkeen. Mutta sitten tehdään saman tien toinen kyykkysarja. Voit tehdä sen niin, että se tuoli on siellä ohjaamassa vähän sitä kyykkysyvyyttä. Tai sitten voit tehdä sen tulla vähän kauemmas siitä tuolista ja hakea sen sopivan kyykkysyvyyden. Mutta aloitetaan. Muista pitää se selkä suorana. Polvet menee samaan suuntaan varpaiden kanssa. Rauhallinen alasmeno ja sieltä nousu. Muistat sen syvyyden pitää myös sellaisena, että ne kantapäiden olisi tavoitteena pysyä siellä lattiassa kiinni. Eli joskus, jos nilkkojen liikkuvuus ei ole ihan riittävä ja koittaa mennä vähän syvemmälle, niin ne saattaa ne kantapäät sieltä lähteä nousemaan. Vielä on jäljellä, oiskohan 3 kertaa tai 4 kertaa. Muista pitää selkä ryhdikkäänä, rintakehää auki, katsetta sinne vähän eteenpäin, ylöspäin.
Tehdään vielä 1 kerta. Noin, hyvä. Ja sitten seis. Ravisuttele hieman jalkoja siinä välissä. Seuraavana liikkeenä meillä on sitten vuorossa punnerrus. Ja siinä tarvitset sitten jonkun lipaston tai seinän tai muun kohdan, mihin tukeutua. Voit toki mennä ihan lattialle, tehdä siellä punnerusta joko suorinvartaloin tai polvet maassa, jos se on sinulle tuttu liike. Mutta tavoitteena olisi todellakin saada semmoinen liike, missä me tulee mahdollisimman pitkällä liikeradalla tehtyä se työntöliike. Usein juuri joku korkea lipasto, pöytäkeittiön taso saattaa olla sopiva siihen liikkeeseen. Mutta sitten hae se sopiva paikka. Liike näyttää siis tältä. Tullaan vähän kauemmaksi siitä tasosta. Käsiä koukistus ja ojennus. Pidä vatsaa tiukkana, selkä, lantio suorana. Näin, hyvä. Voit kokeilla siitä muutaman kerran ja sitten startataan. Tehdään taas 2 kierrosta tätä liikettä. Nyt kun me käytetään niitä olkapään käsien lihaksia, niin huomioi taas siitä, että miltä se alkaa tuntua siinä 10 ja 15 toiston kohdalla, että tuntuuko siltä, että täytyy jo pysähtyä siinä 10 kohdalla vai meneekö helposti se 15kin toistoa. Mutta sitten aloitetaan. Ota kädet sinne sopivaan kohtaan, jalat sopivaan kohtaan ja sieltä rintaa kohti seinää, lipaston tai tason reunaa, missä oletkaan, tai lattiaa, jos teet siellä lattiatasossa tämän liikkeen. Muista se pieni jännitys siellä vatsalihaksissa, pakaroitakin voi jännittää, reidet tiukkana, kädet siellä koukistuu ja ojentuu. Kyynärpään olkavarren ojentajat tekee siellä töitä, samoin rintalihakset. Vielä 2 kertaa. Hyvä. Ja sitten seis. Vähän ravisuttelet käsiä, voi siinä hartioita pyöritellä, käsiä vähän kevyesti ojennella, koukistella. Otetaan semmoinen pieni paussi tässä välissä ja sitten tehdään uudestaan tuo punnerrusliike. Tässä välissä voin tauon aikana mainita siitä, että voit vähän miettiä seuraavalla kerralla, kun teet tuota punnerrusta, että mihin kohtaan ne kyynärpäät tulee siinä kohtaa, kun tulee se rinta lähemmäs sitä seinää tai minua tuossa lipaston kohtaa. Eli tuleeko kyynärpäät vähän lähemmäs sinne kylkiä, silloin se ottaa hieman enemmän tänne ojentajalihaksiin, se voi tuntua haastavammalta niiden lihasten kannalta. Tai sitten toinen vaihtoehto, vähän tänne alaviistoon, eli ei tänne ihan ylös saakka, vaan tuonne alaviistoon, eli sen liikkeen aikana. Mikä kohta? Joko sinne lähemmäs kylkiä voit kokeilla, tai sitten hieman tänne alaviistoon. Ne on ehkä ne 2 vaihtoehtoa, mitä suosittelen kokeilemaan. Jos ne kyynärpäät tulee kauheasti tänne sivuille päin, niin siinä saattaa vähän ranteille, olkapäille tulla vähän huonompaa asentoa. Ehkä ei sieltä yläselästä saa sitä tukea niin hyvin. Mutta kokeilepa seuraavalla kierroksella. Tuu sinne lähtöpisteeseen, kädet sopivaan kohtaan ja vatta tiukkana, lantio suorana ja sieltä kyynärpäitä koukkuun, rinta lähemmäs seinää. Hyvä. Ja taas muistutuksena, alkaa olla se 10 toistoa tehty. Jos tuntuu, että ne lihakset alkaa jo tuntua väsyneeltä, ettei jaksa tehdä vielä lisätoistoja, tai vaikka alkaa joku vähän semmoinen orastava kivun tunne tulla johonkin niveleen, niin sitten tässä kohtaa voi jo vähän keskeyttää liikettä. Muussa tapauksessa tehdään vielä muutama toisto. Viimeinen punnerrus sieltä
Hyvä. Ja sitten tauko, ravisuttele käsiä. Ainahan näissä lihaskuntoliikkeissä tavoitteena olisi se, että me saadaan se koko sarja tehtyä semmoisella hyvällä tekniikalla ja ei mitään kipuja tunnu, mutta kuitenkin niin, että ne viimeiset toistot, viimeiset liikkeet tuntuu siellä jo selkeästi kuormittavammalta. Mutta sitten siirrytään jalkojen liikkeisiin. Kädet saa levätä siinä tehdessä muuten. Otetaan se tuoli, tuut siihen tuolin taakaosaan. Nyt pidetään kummallakin kädellä tukea tuolista. Saadaan sillä tavalla se tasapainon puolesta se tilanne hyvin stabiloitua, että ei tarvitse kiinnittää huomiota siihen tasapainohallintaan ja ei tule mitään turhaa huojuntaa siinä välissä. Liike on askelkyykky taakse. Eli astut taakse ja sieltä ponnistus takaisin ylös. Selkä, lantio ojentuu tässä yläasennossa. Kokeile muutama kerta kummallakin jalalla, voit sieltä testata, mikä on syvyys, onko se vähän lyhyempi tai korkeampi askel, vai meetkö ihan niin pitkälle, että se polvi osuu maahan ja sitten sieltä takaisin ylös. Liikkeessä työvaihe on se, kun me ponnistetaan ylöspäin ja silloin se etumaisen jalan takareisi ja pakara tekee töitä. Eli se liikkeen, kun lähdet sieltä nousemaan ylöspäin, niin älä ponnista sillä taaemmalla jalalla niinkään paljon. Tuo paino etumaiselle jalalle ja sillä ponnistat sieltä ylös. Hyvä. Nyt te taas voi muutaman toiston siinä kokeilla, sitten vähän ravisuttelet jalkoja. Ja aina, jos välissä tuntuu siltä, niin voi hörppästä vettä sitten tarpeen mukaan. Mutta aloitetaan sitten. Nyt jos polvissa ei ole mitään kipuja ja pystyt tuon liikkeen ihan hyvin tekemään, niin lähtökohtaisesti ohjaan tekemään ensin sen 15 toistoa, se voi olla aika paljon, niin samalla jalalla ja sitten me vaihdetaan jalkaa. Mutta jos tiedät, että siellä on vaikka jotain pientä nivelkipua, niin tee vaan liikkeet vuorotahtiin, oikea jalka, vasen jalka vuorotellen. Hyvä. Mutta sitten aloitetaan. Selkä suorana, askel taakse ja sieltä nousu ylös. Muista hengittää, pitää se hengitysrytmi koko ajan semmoisena hyvänä. Älä pidätä hengitystä. Ja siinä kun nouset ylös, ajatukset vaikka vielä sinne kantapäähän, painat sitä kantapäätä lattiaa vasten. Hyvä. Rauhallinen rytmi, hallittu liike ja sama tässä myös tässäkin kyykkyversiossa, niin tarkistat sitä, että se polven asento pysyy hyvänä, se ei siellä heilu suuntaan eikä toiseen. Nousu ja takaisin alas. Hyvä. Vielä pari kertaa. Ehkä siellä alkaa jo reidessä ja pakarassa tuntumaan tämä liike. Hyvä. Ja sitten seis. Vähän ravisutat jalkaa ja tehdään toiselle puolelle sitten uudestaan. Sieltä alas ja ylös. Aina se hyvä ojennus siellä, kun tuut ylös. Voit ajatuksissasi vielä vaikka vähän jännittää sitä pakaraa, kun nouset sieltä. Tulee se viimeinen lantion ojennuskohta. Hengittelet, puhaltelet. Noin. Vielä on jäljellä muutamia toistoja. Hyvä. Ja sitten seis. Pieni pysähys. Ravisutellaan jalkoja. Sieltä voi ottaa pienen hörpyn vettä, jos tarvii. Jos tuntuu, että alkoi vähän hengästyttämään, niin hengitä syvää sisään ja hyvä pitkä ulospuhallus. Muutaman kerran siitä tasoitetaan hengitystä ja ulospuhallukset. Noin, hyvä. Pienet ravisuttelut voit siinä vaikka marssia paikallaan välissä. Sitten tehdään vielä toisen kerran nuo askelkyykyt taakse ja sitten onkin meidän seisten tehtävät liikkeet jo tehty. Siirrytään sitten tämän jälkeen matolla tehtäviin harjoituksiin. Mutta vielä viimeiset
askelkyykyt taakse. Hae se hyvä seisoma-asento. Ja nyt vähän kuulostele, miten äsken, jos teit äsken ensin toisella jalalla ja toisella jalalla, ja huomasit siinä tehdessä esimerkiksi, että alkoi nyt jo vähän väsymään liian paljon, niin voit hyvin vaihtaa tähän kierrokseen sitten niin, että teet sen liikkeen vuorotahtisesti. Mutta muuten otat sen askeleen taakse ja sieltä taas se ojennus. Polvenhallinta, työvaihe on se nousu, sieltä kantapäätä painat ajatuksissa, ponnistat lattiaa vasten oikein hyvin. Ja se kyykyn syvyys on ihan, voi olla pienempi tai suurempi, ei tarvitse polven mennä sinne lattiaan saakka. Mikä on sinulle se sopiva syvyys, niin se on hyvä liike sitten tehdä. Noin, vielä tehdään muutamat kerrat. Hyvä. Ja sitten ravisuttelua ja toinen jalka. Hyvä. Puolessa välissä suunnilleen viimeistä sarjaa mennään. Sieltä reilu 5 liikettä jäljellä. Muista hengitellä sisään ja ulos siinä tehdessä. Viimeinen kerta. Noin, hyvä. Sitten taas voi vähän ravisutella, heilutella jalkoja siitä. Sitten seuraavaksi me siirrytäänkin sinne matolla tehtäviin liikkeisiin. Voit laittaa siitä, jos on jumppamattoa tai jotain muuta pehmikettä sopivaksi jumppa-alustaksi siinä. Me tehdään liikkeitä selinmakuulla, kylkimakuulla sekä myös sitten konttausasennossa. Eli jos polvien päällä oleminen on vähän hankalaa, niin voit ottaa siihen vaikka jonkun ohuen tyynyn lähistölle, että saa sitten laitettua polvien alle tuomaan vähän lisää pehmuketta. Ensimmäisessä lattialla tehtävässä liikkeessä me ollaan selinmakuulla. Eli kun saat sen maton siihen sopivalle kohdalle ja itse sinne lattialle, niin tuu selinmakuulle ja jätä polvet sinne koukkuun. Jos sinulla on se ohut tyyny siinä, voit halutessasi laittaa sen sinne niskan taakse, pään alle vähän asentoa tukemaan, jos se tuntuu pään puolesta hyvältä. Ensimmäisessä liikkeessä harjoitellaan sitten vatsalihaksia ja nostat sieltä jalat ilmaan niin, että polvet ja lonkat ovat suunnilleen semmoisessa 90 asteen kulmassa. Polvet olisi siinä lonkkien yläpuolella. Tarkista, että alaselkä pysyisi nyt lähellä siellä lattiaa. Ja vatsalihaksiin haetaan pieni jännitys. Voit tuoda kädet siihen halutessasi alavatsan kohdalle, kuulostelet, tunnustelet vaikka sormenpäillä sieltä, että miltä alavatsassa tuntuu. Liikkeenä me lähdetään koskettamaan varpaalla lattiaan ja sitten ylös. Ja nyt tehdään vuorotahtiin. Varvas koskettaa lattiaan ja takaisin ylös. Polvi pysyy koko ajan koukussa ja tämä ylöspäin jalan tuontivaihe, niin siinä kohtaa erityisesti kiinnität huomiota siihen, että vatsalihaksiin tulee se jännitys ja alaselkä ei pääse notkistumaan. Jos tähän liikkeeseen otat vähän hengitystä mukaan, jos se on sinulle tuttua, niin uloshengitys tulee siinä kohtaa, kun se jalka tulee takaisin sinne ylös. Mutta ei ole välttämätöntä, voi myös hengitellä siinä ihan omaan tahtiin. Joskus kun siihen hengitykseen alkaa kiinnittää liikaa huomiota, niin tulee vähän pidätettyä sitä hengitystä sitten vaan turhaan, kun yrittää löytää sitä sopivaa rytmiä. Sieltä kosketukset vuorotellen. Hyvä. Vielä muutama kerta. Pidetään sitten tauko kohta ja tehdään uudemman kerran. Ja vielä kerran. Hyvä. Ja sitten lasket jalat sinne alas.
Voit ojentaa jalat ihan suoraksi sinne pitkälle, leputetaan lonkkiakin sieltä hetken aikaa. Voit kääntää varpaita, käännellä sinne ulospäin ja sisäänpäin, pientä kiertoliikettä sinne lonkille. Hengittelet rauhallisesti, annat kropan levähtää hetken aikaa. Sitten tuodaan polvet ensin takaisin koukkuun ja sitten tehdään uusi kierros. Nostetaan jalat sinne ylös. Jännität, painat kevyesti sitä ristiselkää sinne lattiaa vasten ja sieltä vatsalihakset jännittyy. Sieltä kosketus lattian varpaalla ja takaisin ylös. Kosketus ja ylös. Noin, hyvä. Pidä rauhallinen rytmi. Jos tuntuu, että lonkat tai jalat väsyy tässä, ettei pysty kannattelemaan niitä ylhäällä niin kauan, niin laske vaan takaisin lattiaan, pidä taukoa tarvittaessa ja sitten tuu uudestaan mukaan. Tärkeää on kuitenkin, että saat tehtyä sen liikkeen hallitusti ja että se selkä pysyy siellä lattiassa. Hyvä. Ja sitten lasketaan jalat takaisin alas. Päästä jalat sinne suoraksi. Vähän voit heilutella taas niitä siellä. Sitten seuraavassa liikkeessä me käännytään kylkimakuulle. Voit kääntyä sieltä kylkimakuulle ja jos sinulla on joku tyyny, niin voit halutessasi laittaa sen sinne pään alle niin, että saat hyvän tukevan asennon. Minä tuen vähän niskaa tällä tavalla, että kyynärpää on tuossa enempi pään alla. Mutta seuraavassa liikkeessä haetaan nyt kylkimakuulla semmoinen asento, että se lantio olisi siellä selkeästi lonkka, nivelet olisi päällekkäin, eli ei olla kallistuneena tonne taaksepäin tai eteenpäin. Polvet ovat siellä koukussa, kantapäät myös yhdessä päällekkäin. Seuraavassa liikkeessä taas harjoitellaan niitä pakaralihaksia ja nytten liikkeessä kantapäät pysyy paikallaan ja avaat sieltä polvea ylöspäin ja tuot takaisin alas. Nyt kiinnitä huomiota siihen, että lantio ei kallistu tänne taaksepäin silloin, kun se polvi nousee sieltä ylös. Eli kantapää pysyy siellä toisen luona ja lonkkaa avataan tuosta ylöspäin. Siihen saakka vaan niin, että saat tämän lantion pysymään siinä samassa asennossa. Hyvä. Rauhallisessa tahdissa teet liikettä, kuten huomaat, se ei ole mikään hurjan suuri. Jos siellä lonkkien liikkuvuuksissa on ollut mitään haasteita, niin se voi olla vielä vähän maltillisempi, mutta tärkeää olisi, että se alkaisi tuntua täällä lonkan ulkosyrjän puolella lihaksissa tämä liike. Hyvä. Jatketaan vielä. Tänään tässä kylkimakuulla me tehdään vähän liikeparina nämä lonkan seudun liikkeet. Eli ensimmäisellä kierroksella me tehdään tämä avaus ja toisella kierroksella tehdään sitten jalannosto suorana. 2 eri liikettä, mutta vähän sinne samoihin lihaksiin haetaan sitä kuormitusta. Hyvä. Ja sitten seis. Voit vähän taputella sieltä lonkasta ja sitten käännytään toiselle kyljelle ja tehdään toinen puoli. Kun olet siitä päässyt kääntymään hyvin, niin tarkista taas, että se lantio on siellä lonkka nivelet päällekkäin, lantio suorassa, polvet on siellä koukussa, polvet, nilkat päällekkäin. Ja sitten tällä puolella sama juttu. Polvi nousee sieltä ylöspäin, lantio pysyisi siinä samassa asennossa, ei kallisteta, ei koiteta väkisin nostaa sitä polvea kauhean korkealle, jolloin se lantion asento siellä muuttuu. Pieni pito, jännitys siinä ylhäällä, pidetään taas semmoinen rauhallinen suoritusrytmi. Aina se liikkeen kontrollointi ja ajatus sinne vähän, että mitä lihaksia me käytetään, niin se tuo siihen harjoitukseen vähän sitä lisätuntumaa, lisähaastetta. Että jos me samaa liikettä tehtäisiin kauhealla vauhdilla, vaan heiluteltaisiin sinne tänne jalkaa, niin se ei olisi samalla tavalla kuormittava sinne lihaksille.
että kun me mietitään sitä harjoittelua siellä kuntosalillakin, niin siellä on hyvä ylläpitää semmoinen tietty kontrolli ja maltti siinä tekemisessä, että vaikka siellä sitä vastusta saadaan helpommin lisättyä ja varmasti se siellä lihaksissa se harjoittelu tuntuu eri tavalla kuin näissä kotiharjoituksissa, niin silti se on hyvä aina siellä pitää kanssa se ajatus, että mitä lihaksia siinä itse kussakin liikkeessä harjoitetaan. Hyvä, noin. Ja sitten seis. Vähän taputtelet sieltä reidestä, pientä palauttelua. Ja sitten me käännytään uudelleen toiselle kyljelle. Ja niin kuin sanoin, niin tässä toisella kierroksella me tehdään sitten jalan nostoa suorana. Eli se alimmainen jalka jää sinne koukkuun. Tarkista, että se asento on edelleen samanlainen, että se lantio on siellä hyvässä linjassa, ei ole kallistuneena taakse. Ojennat päällimmäisen jalan suoraksi ja käännät lonkkaa niin, että se varvas on vähän sinne lattiaa kohden. Ja sitten sieltä me aloitetaan. Kantapään nosto, jalka suorana, sinne suoraan sivulle ylös ja takaisin alas. Kokeilet vähän liikettä, tehdään siitä. Voit nopeasti huomata, että mikä on se sinulle sopiva korkeus, mihin saakka saat sen jalan hyvin nostettua. Tehdään tätä liikettä kanssa yhdet sarjat. Sitten me ollaankin jo, tämä on jo toisiksi viimeinen liike tämän päivän harjoituksesta, että sitten on jäljellä enää, tehdään selänlihaksille yksi harjoitus. Sieltä nosto ja alas. Tässä kun tehdään tämä liike tässä kylkimakuulla, niin meillä se painovoima tuo siihen sitä lisähaastetta tässä liikkeessä, että vaikka ei ole mitään nilkkapainoa siellä jalassa, niin uskallan väittää, että kyllä siinä varmasti siellä lonkan ulkosyrjän lihaksissa tunnet, että jotain liikettä siinä tulee tehtyä. Hyvä. Vielä pari kertaa nosto. Noin. Hyvä. Tuo jalka takaisin sinne toisen päälle. Vähän voi taputella sieltä lonkan ulkosyrjästä. Ja sitten vielä viimeinen käännös toiselle kyljelle ja tehdään sama liike toiselle puolelle. Ja tässä taas tarkistat lantio hyvässä asennossa, alempi polvi jää sinne koukkuun, se tuo siihen tukea. Tarvittaessa just voi olla tämä toinen jalka tuossa vatsan edessä, rinnan edessä antamaan lisätukea. Päällimmäisen jalan polvi suorana, varvasta sinne vähän lattiaa kohden. Ja sieltä lähtee jalan nosto ja takaisin alas. Tässä kanssa liikettä tehdessä kiinnitä huomiota siihen, se voi herkästi kallistua se lantio vähän sinne taaksepäin, mutta pyri pitämään se asento sillä tavalla, että oot siinä suorassa linjassa kylkimakuulla koko ajan. Vielä muutamia toistoja. Hyvä. Ja vielä kerran nosto. Noin. Hyvä. Tuo polvet päällekkäin, taas voi vähän siellä taputella jaloista. Ja sitten onkin viimeisen liikkeen aika. Käännytään konttausasentoon. Tässä kohtaa voit ottaa polvien alle tyynyä. Tai jos ei polvien päällä pysty yhtään olla, voit kokeilla seuraavaa liikettä vatsamakuulla. Liikkeenä on vastakkaisen käden ja jalan nosto. Hakeudut siihen hyvään konttausasentoon. Kädet, ranteet on siellä olkapäiden alla. Tarkistat, että selkä on semmoisessa neutraalissa asennossa, ei ole liikaa notkolla tai pyöreänä siellä sopivassa puolivälissä. Ja siellä koetat pitää sen katseen lattiassa ja vastakkainen käsi ja jalka ojentuu suoraksi. Ja palautat takaisin alas. Ojennat suoraksi. Ja takaisin alas. Vähän sitä korkeutta ja pituutta koitat venyttää, hakea sinne sormista varpaan päähän ja ylläpitää samalla sen selän asennon. Eli pieni jännitys siellä vatsalihaksissa ja samalla myös se lapaluun seutu siinä tukikäden eli käden, mikä jää sinne lattiaan, niin sen seudussa koitat hakea sen hallitun asennon niin, ettei se
keskikroppa heilu tässä joka suuntaan. Hyvä, vielä jatketaan rauhallisessa tahdissa. Hyvä. Ja sitten seis. Voit tulla siitä ylös istuvaan asentoon tai sitten pyöristää vähän selkää, jos se lonkkien ja polvien puolesta tuntuu hyvältä. Muutamat syvät hengitykset. Voit sieltä todellakin halutessasi tulla vähän ylöspäin, kumpi tuntuu paremmalta. Tehdään sitten vielä toinen kierros tätä liikettä. Voit siinä vähän ravisutella ranteita kanssa, pyöritellä, vähän kuulostella miltä tuntuu tuo konttausasento. Ja todellakin voit tehdä ihan saman liikkeen myös vatsamakuulla ja sieltä nostaa vastakkaista kättä ja jalkaa. Se vaatii myös olkapäältä sitten vähän liikkuvuutta toisella tavalla, mutta se on ihan hyvä vaihtoehto, jos ei polvilleen pysty olla. Hae sieltä hyvä se lähtöasento ja pieni jännitys sinne keskivartaloon ja sieltä vastakkaisen käden ja jalan ojennus. Hyvä. Rauhallisessa tahdissa jatketaan vielä. Se on päiväharjoituksen viimeisiä liikkeitä tässä käynnissä. Keskity vielä siihen tekniikkaan, rauhalliseen hallittuun tekemiseen. Hengittelet siellä. Hyvä. Vielä tehdään muutamat toistot. Hyvä. Ja sitten seis. Noin. Siitä tuli valmista. Voit siinä vielä lattialla halutessasi vähän pyöristää selkää tai nousta siitä jalkojen päälle istumaan. Siitä tuli valmista meidän kuntosalin korvikeharjoituksesta. Nyt varsinkin, jos olet se tottunut kuntosalilla kävijä, niin mielelläni kuulisin vaikka siellä kommenttien puolella, että miltä tämä harjoitus siellä lihaksissa tuntui ja miten liikkeet sujuivat. Lihaskuntoharjoituksen jälkeen on aina taas hyvä tehdä semmoista pientä loppujäähdyttelyä, kävelyä, pysyä vähän liikkeessä, hakea sinne kropalle semmoista pientä palauttavaa liikettä. Muutaman tunnin päästä voit tehdä sitten pidempiä venytyksiä. Nyt voi käydä vähän siinä kävelemässä pihalla tai pysyä liikkeessä siinä sisällä. Tai vaikka tehdä tommosen 5 minuutin verryttelyn tästä nettijumppien kanavalta. Kiitos kun olit matkassa mukana ja nähdään taas seuraavalla kerralla. Moikka!